että Manua. Ja täältähän sellainen henkilö löytyi. Siis tervetuloa lähetykseen Taavi Tapola. Kiitos, kiitos. En tiedä siis, pitääkö onnitella vai esittää siis surunvalittelut vai mitä, mutta mä laitoin tuossa noin tunti sitten, laitoin Twitteriin tämmöisen tekstin vaan, että tunteeko kukaan yhtään henkilöä, joka siis fanittaisi kahta seuraa, josta toinen olisi Myllykosken Pallo ja toinen Manchester United. Ja siellä Taavi Tapola ilmoittautui, että kyllä näin on. Nyt tämä legendaarinen kysymys. Miltä nyt tuntuu Taavi Tapola? No äsken kun puhuitte, että tuotte rahattomia ja varattomia, niin minä on niin kuin persaukinen ja persraiskattu tämän päivän osalta. Ei tässä pysty muuta oikein sanomaan. Oletko siis tänään lyönyt vetoa sekä Mypan että Manun puolesta? No, sanotaan näin, että on siihen rahaa mennyt tänäänkin. Mutta se oli lähellä siis tänään. Niin missä kohin? Siinä ekalla minuutilla. Siis Mypa oli siis lähempänä kuin Manu, koska Mypa hävisi kotipelinsä vaan 1-5 ja siis Manchester United hävisi 1-6. Kumpi oli sun arvion mukaan lähempänä osua näistä vedoista? Vai veditkö tuplana Mypa ja Manu? Se olisi ollut jo liian härski veto tällä päivällä. Kyllä minä niin kuin aamulla, kun minä ajattelin, että töihin kun joutuu lähteä, että jos jompikumpi tänään voittaa, niin kyllä se United on, mutta se, että United raiskattiin noin pahasti kotikentällä, niin ei, shambolic defendi. Kauas, lähdetään nyt vaikka tästä Myllykosken Pallosta liikkeelle, niin mites Mypa? Kauas tää suhde Mypa on kestänyt? Ja tuleeko tämä siis ihan sieltä niin kuin äidin maidosta, ootko sä ihan siis paikkakuntalaisia? Joo, mä oon ihan paikkakuntalaisia, että isän niin kuin mukaan ollut jo pienestä asti peleissä ja sit niin kuin faniporukas tai siinä kannatusporukas ollut niin kuin varmaan 2006-2007 vuodesta asti. Niin Manu kannatus on ollut sitten semmoinen 15 vuotta kohta ja paljon sulla on ikää tällä hetkellä? Mä oon 25. Niin sä oot syntynyt siis vuonna 1995, synnytkö ennen vai jälkeen maailmanmestaruuden? Mä synnyin kaiket jälkeen, mä en muista tarkkaan, että mikä se mestaruuden varmistumispäivä olikaan. Eikö se toukokuussa varmistunut? Niin, minä olen syntynyt toukokuussa, mutta kun minä muistan, että monet... En minäkään. Siis jos mä nyt heittäisin, mä sanoisin, että se on ollut siis... Hetkinen, mitähän se on voinut olla? Katsokaas joku siis rakkaista kanavakatsojista. Minä päivänä siis varmistui. Tähän pitäisi ulkomuistista tulla, mutta siis... Minä päivänä varmistui Globen. Joo, se oli 8. toukokuuta. No sit minä olen syntynyt jälkeen, minä olen syntynyt 20 päivää sen jälkeen. Aivan mahtavaa. Sitten mä rakastan siis... No mä kutsun tätä kotkalaiseksi murteeksi, mutta en tuon kotkalaiseksi, onko se kymenlaaksolaiset murteet vai mikä tuon murteen tarkka nimi on? En tiedä, kunhan ei kotkalaiseksi minua kukaan edes sanomaan, niin se oli. Nyt ollaan hyvin jäljellä. Mikä vika kotkalaisissa? Meillä on ollut noiden kotkalaisten kanssa tässä pieniä sanomisia tässä viimeisen vuosien aikana. Onko ne pysynyt ihan sanomisissa? No ei ne nyt ihan pelkissä sanomisissa ole pysynyt. Viime pelin jälkeen ei kyllä ollut enää mitään, kun kaikki ties miten se tulee päättymään. Niin. Mutta noissa aiemmissa peleissä viime kaudella tällä kaudella on ollut pieni välien selvittelyä ottelun jälkeen. Okei. No, mutta se on kumminkin siis pysynyt sillä tavalla, niin kutsutusti sanotaanko näin, että vanhan koulun järkevissä mitoissa. Että ihan lapasesta ei ole lähtenyt. Joo, ei siellä mitään turpakäräjiä ole ollut. Joo. Se on hyvä vähän nahistella välillä, kunhan ei istu keskelle tietä ja ihmettele, miksi joku kaasuttaa. Joo, totta on kyllä ihan samaa mieltä. Että... Vittu, mitä tuo. Se oli vähän järkiköyhää touhua. Ai. Mites kumpi sulle on niinku rakkaampi, jos jommasta kummasta rakkaudesta pitäisi luopua, Mypa vai Manu, niin kummasta luopuisit? Kyllä toi on aika helppo päätös. Mulla on Myllykoski tatuoitun olkapäähän. Niin voitko näyttää sen? No, voinhan mietin. Jumakaan. Hetki menee. Wow. Näkyykö se nyt? No näkyy, ai saatana. Mypan logo.
Wow. Minä vuonna toi Ei, otettu? mä otin sen Thaimaassa 2018 vai 17. No missäs muualla mypatatuoinnin voisi ottaa kuin Thaimaassa? Niinpä. Mitä siinä Myllykoskelle kuuluu tällä hetkellä? Vai onko se niin kuin Anjalankoskea? Kumpaa se nyt on sitten? Myllykoskihan on suurta ja mahtavaa Kouvolaa. Ai niin, siis te kuulutte Kouvolaan, voi luoja. Niin, se on paha. Se on kyllä Se paha. on kyllä paha. Se on, että mullakin asuu näitä sukulaisia tässä Kotkas ja Lahes, niin ne kehtaa niin kuin myllykoskelaisia kutsuu kouvolalaisiksi. Niin kyllä se on ehkä, en tiedä, se ei ole kyllä niin paha kuin että sanoisi kotkalaisiksi. Eikä muka. Ei. Vaikka Kouvola on niin kaunis ja harmaa, mutta kuitenkin Kotka on aina Kotka. No joo, en mä lähde tuosta sun kanssa kiinnostamaan. Mulla on Kotkasta vaan hyviä muistoja, tietenkin koripallon parista niitä eniten, mutta on meilläkin ollut omat pikku väännöt KTP kanssa, mutta heidän kanssa ei tule koskaan muuta kuin ihan pientä semmoista sanailua, mutta siellä on kyllä, koripallofanit Kotkassa on kyllä äärimmäisen ystävällisiä. Hetkinen, sä ootte 95 siis syntynyt, sä et tietenkään ehtinyt nähdä, mutta siis kaverista tai vanhempasta sukulaisen ehti kyllä nähdä sitä aikaa, kun siellä pelasi vielä samassa joukkueessa muuan herrasmiehet, siis Hyyppiä ja Litmanen. Hyyppiä ja Litmasta ja Kolkkaa ja ketä täällä nyt on käynyt. Miltä se tuntuu niin kuin teikäläisestä nyt siis Mypan kannattajana niin kuin tällä hetkellä, että siellä on oikeasti pelannut siis 2 kiistattomasti siis meidän kaikkien aikojen jalkapalloilija Myllykosken Pallossa, niin kuinka kaukaiselta se tuntuu nyt tällä hetkellä? En mä tiedä, että tuntuuko se niin kovin kaukaiselta. Se tuntuu, niin kuin, vaikka itse ei ole silloin vielä kerennyt seuraamaan, niin se tuntuu siltä, että siitä ei olisi kovin kauan, mutta itsekin niin tosi juhlittiin vasta mun, olikohan 23-vuotis syntymäpäiviä, kun mä ajattelin, että paljon jos minä täytänkään, niin mä ajattelin, että minä täytän 18, mutta 5 vuotta sinne tänne ja kohta se on 10 vuotta sinne tänne, niin se ei tunnu niin kovin kaukaiselta se, että me ollaan pelattu liigas ja ollaan voitettu Suomen mestaruus vielä 15 vuotta ja kuitenkin 2010-luvun alussa meillä oli aika kovia pelimiehiä. Helvetin kovi. Niin onko siitä on kuitenkin vaan 15 vuotta aikaa, kun Mypa voitti? Oliko se 2005, kun Mypa voitti Suomen mestaruuden? Kyllä, 2005. Mitä sä muistat? Sä olit silloin 10-vuotias. Mitä sä muistat siitä? No, mulla on sellaiset muistikuvat vaan, että hirveästi porukkaa kaikkialla ja niin kuin koko kylä oli ihan sekaisin siihen aikaan. Hyvällä kaverilla tuosta Myllykoskelta on vielä paremmat muistot. Se oli juhlimassa mestaruutta Puokaisen Sakun sylissä. Aivan, Puokainenkin oli silloin siellä. Mä yritän katsoa täältä Mypan jengiä siis vuodelta 2005. Mä katsoin, että ketä siellä pelasi siis silloin. 2005. Miksei tää perkele avaa tota kokoonpanoa? Mypa 2005 kokoonpano. Löytyisikö se tästä nyt sitten? Ai, siellä oli siis, hetkinen, Consent tosta. Maalivahdit oli Kiljunen, Korhonen, Mäkäläinen. Sitten oli pakit Huttunen, Kansikas, Könönen, Lindström, Miranda. Ai niin, Huuko Miranda. Samsa Timoska. Pelasko esimestari, kun tää on 2004-2005 kokoonpano. Hyökkäissä Tuomas Haapala. Hetkinen, eikö Tuomas Haapala, onko mä nyt ihan väärä muista, eikö se pelannut Manchester Cityssä jossain vaiheessa, joku pikavisiitti? Joo, Haapala kävi silloin ennen Sheikin aikaa, niin Cityssä pyörähti. Niin kävikin. Hernäsniemi, Tero Karhu! Oi, suosikkini, Tero Karhu. Kuparinen, Janne Lindberg, Eetu Muinen, Tero Taipale. Ai Taipalen Terokin on pelannut silloin siellä. Adriaan, jumalauta mitä klassikko-nimiä pelasi silloin Mypassa. Niki Helena, Petri Kajasilta, Aleksei Kangaskolkka, Mikko Mäkelä, Saku Puhakka, Niklas Tarve, Kimmo Tauriainen. Come on! Ai siinä on miehet perkele. kantaa kaunista pelipaitaa. Kyllä. Näet sä tällä hetkellä, että Mypalla on siis, onko siinä nyt niin kuin
Paljonko siellä teitä on asukkaita nyt siellä niin sanotusti Myllykosken pallon vaikutusalueella? Tuleeko siis, vaikuttaako Myllykosken pallo myös? Tuleeko kouvolaiset katsomaan siis se Mypan matseja vai ei ne ainakaan kotkaan mene? Kyllä se on ihan niin kuin sit Myllykoski, Anjala, Inkeroinen seutuu lähinnä, että niin. Muutamia päitä sieltä Kouvolan ydinkeskustasta saattaa tulla, mutta muuten se on kyllä ihan kyläpainotteinen seura. Mites mitkä nyt on, onko nyt mitään realistista näkymää siellä, että Mypa voisi nousta takaisin Veikkausliigaan ja eikä pelkästään nyt pelaamaan niistä siis persessioista, vaan ihan siis pelaamaan mestaruudesta, niin voiko se tapahtua? No, siihen vaatii kyllä niin paljon asioita, että mä en kyllä ota tuohon kantaa ja mulle ei ole sinänsä mitään merkitystä, että mikä sarjataso on, kun mä kannatan oli se sarjataso 2, 3 tai Veikkausliiga. Helvetin hieno. Tuo on kyllä hienoa kuulla. Toi kulttuuri meiltä Taavi Tapola, niin toi kulttuuri meiltä Suomesta vähän sillä tavalla uupuu, että kun seura putoaa, puhumattakaan, että se putoaa vaikka 2 sarjatasoa alemmaksi, niin faneista kyllä siis katsojamääristä, niin kaikko on siis karmiva osa. Miten se on Myllykoskella nyt? Paljonko siellä käy tällä hetkellä yleisöä? Tai siis, unohdat toi kysymys, se oli paska kysymys, mutta jos ei olisi koronaa, niin paljonko siellä kävisi tällä hetkellä matseissa jengiä? No, kyllä mä veikkaan, että keskiarvo olisi yli 1000 tänä vuonna ollut ilman tätä koronasysteemiä. Se on helvetin kova keskiarvo siis alueelle, jossa asuu. Niin. Viime kaudella oli yli 1000 mun laskujen mukaan. Yli 1000 keskiarvoa siinä. Mitä siinä asuu siinä, noin sillä vaikutusalla? Asuuko siellä 10 000 ihmistä vai? Ei, ehkä 4000–5000, mutta kun Kotka-pelit vääristää nyt keskiarvoa niin paljon, kun Kotka-pelissä oli, mitä 2500 siellä oli. Niin. No ei se tavallaan mitään vääristä, se on osa sarjaa, mutta onhan toi siis Myllykoskihan on edelleen, siis sarjatasosta huolimatta, niin se on edelleen toi katsojaluku, katsojaratio niin sanotusti suhteutettuna siihen väkilukuun, mitä sieltä on haalittavissa, niin se on käsittämätön. Siis se on 25% alueen väestöstä käy paikallisen fudisseuran matseissa. Niin, suurin piirtein jotain sellaista se on. Tämähän tarkoittaa sitä, että Helsingin IFK-otteluissa kävisi semmoinen 150 000 ihmistä per matsi. Niin. Eikä 3. kaudellakaan, kun Mypa sen purhan paikan otti silloin muutaman vuosi takaperin, niin ei sillä 3. kaudellakaan varmaan alle 500 se katsoja keskiarvo ollut. Itse miten hieno. Tuolla muuten samaan aikaan Aston Villa löydyttää Liverpoolia 2-0. Ei kai. Kyllä. Nyt sulle tuli hymy. Getin! Jumalauta! Tää ei olekaan mun elämän huonoin päivä. Ai, tässä on niinku. Ai. Tuolla Jarkko Tapiosa. Kotka hävisi tänään. Nyt jos Puuli häviää, niin tää ei ole kuitenkaan ihan katastrofaalinen päivä. Niin, että se on tavallaan kumminkin jo sitten puntit tasan. Että. Niin, että vähän suuremmin lukemilla hävitty, tietysti saman verran niistä saa pisteitä. Kyllä. Tuolla sanoi Jarkko Tapio, sanoi hyvin kanavatilaa ja tuossa chatissa, että tällaiset kaverit rakentaa urheilukulttuuri joka päivä. Se on just näin. Taavi Tapoloita tarvitaan lisää tähän maahan, jotka siis elää ja hengittää ennen kaikkea sitä paikallista urheilukulttuuria. Ja mikä makeinta, Taavi Tapola, että se kumminkin siis, niin kuin sanoit tuossa, että Mypa on sulle kaikki kaikessa, mutta ei se niin kuin estä sitä, että se voisi kannattaa myös Manchester Unitedia, mutta se niin kuin ikinä ei menisi niin päin, että se kannattaa sit vain ja ainoastaan ulkolaista seuraa, etkä kotipaikkakunta seuraa. Ei, en mä pystyisi siihen, että kuitenkin se paikan päällä futiksen kattominen, niin se on niin eri maailma kuin, telkkarin välityksellä, että vaikka kyllä mä kun Manun peliä katon telkkarin välityksellä, niin kyllä mä huuan, kun Manu tekee maalia ja niin. Näin, mutta se on ihan eri asia sit olla katsomassa huutaa, kun Mypa tekee maalin tuossa telkkarilla. Ei montaa kertaa tarvinnut huutaa, mutta niin. Kuitenkin, niin kyllä se on ihan oma maailma. Täällä kauhealla ei ole montaa kertaa tarvinnut huutaa.
Ai saatana, on lakko rakastaa No ei. taas. No, Niin. se kertoo Mypan maalinteosta hyvin paljon, että joukkueen paras maalintekijä on kapteeni Juuso Laitinen, mikä on toppari ja vetänyt 3 pilkkuu sisään. Ei, ei niin kuin, minkä helvetti sille voi. Ei sille voi mitään. Ei sille voi yhtään mitään. Tää on kyllä. Mutta tää on kiva katsoa siis Valioliigaa tällä hetkellä oikeesti, kun vähän sama kuin NBAskin tapahtui, pois lukien toi Lakers tällä hetkellä, mutta jotenkin tämä korona- ja kotietujen oikea menettäminen, kun sitä katsomoa ei ole niin perseestä kuin se onkin, niin se vaikuttaa niin joukkueiden voimasuhteisiin sillä tapaa, että nyt nähdään kyllä siis tällä hetkellä urheilussa yllätyksiä kenties enemmän kuin koskaan ja ihan päivittäin. No niitä kyllä nähdään. Kyllä se Leicesterikin, kun tänään otti West Hamin taulun, niin se oli kyllä tosi iso yllätys. Kyllä. Tuossa Aston Villakin kerran oli 7 Liverpoolin vasta. Toki eihän toi peli vielä ohi ole, mutta siis 25 minuuttia pelattu ja 2-0. Niin ei Villa nyt ainakaan kaukana tasurista tällä hetkellä ole. Mut jännä nähdä sitten. Miten sulla, mikä sellainen suhde sulla on sitten huuhkajiin? Kun sä Mypa ja Manu on, niin minkälainen suhde sulla on meidän kansalliseen sitten aarteeseen? No, varmaan 2012 aloin käymään silleen huuhkajien pelissä, että muutaman vuoden mä olin siellä Pohjois-Kaarteessa, mutta sitten se jotenkin jäi ja no pukin kautta, vaikka nyt kuinka kotkalainen onkin, niin kyllä sit on pakko arvostaa suomalaisen jalkapallon niin kuin viestinviejän, niin sitten kun pukki alkoi Championshipissa onnistua, niin se, niin kuin se mielenkiinto taas sit maajoukkuetta kohtaan heräsi. Kyllä mä kävin kattoos noin Viro-pelin Turus kävin kattoos ja mitäköhän muita minä nyt kävin kattoos. Ratkaisupeliä nyt ei päässyt kyllä paikan päälle katsoa, että olimme sitten Helsingissä torilla kattoos, mutta siis kyllähän niin jalkapallo täyttää aika paljon sun elämästä. Joo, kyllä se on auttanut niin kuin monessa asiassa, että elämän alamäis etenkin, niin jalkapallossa on yllättävän paljon voimaa niin kuin jatkaa eteenpäin. Niin, kyllä siis itsekin voi sanoa sen just, mitä on eniten ikävä niin urheilun taustalla tekemisestä, vaikka siihen menee kaikki aika ja kaikki rahat ja saa yleensä vielä paskat niskaan, niin kyllä se niin kuin, ei se niin kuin, ei mikään korvaa sitä tunnetasoa. Siis niin kuin ääripäästä toiseen. Joskus se on ihan perseestä, mutta tavallaan että niinä hetkinä, kun onnistuu, niin en mä ainakaan elämässäni aika harvoin pääse niihin tunneskaaloihin. Joo, kyllä Mypan mukaan tässä nyt kaksi viime syksyä, niin toissa syksyn Tampereella nousukarintafinaali, mikä hävittiin, niin mä ihan kirjaimellisesti itkin sieltä pelin jälkeen ja TPV-kannattajat tuli niin kuin siihen halailemaan ja kaikkea, niin kuin mitä jalkapallo yhdistää niin kuin eri käytännössä lähtökohdista tulevia joukkueita ja kannattajia, niin se oli niin kuin mun mielestä tosi hienoa, mitä TPVn kannattajat teki silloin. Ja toi on helvetin hieno kuulla siis TP-kannattajista. Ja muutenkin, vaikka niin fanit matchaa keskenään ja otetaan yhteen väliin sun muuta, niin toi on hieno kuulla, että jossain vaiheessa, kun tuska on oikeasti kovimmillaan, niin silloin siihen astuu myös inhimillisyys peliin. Tavallaan silloin, kun se peli on tauonnut ja sarja ratkaistu, puhumattakaan jos on niin nousuhommista kysymys tai karsinnoista, niin silloin se vittuilu kyllä myös loppuu. Et silloin oikeasti myös ymmärretään ja niin kuin tuetaan vastustajaa mäessä. Ja sitten viime kaudella pelattiin Myllysäli just samaa TPVtä vastaan se ratkaiseva, että kumpi putoaa sarjasta, niin. TPV 2-0 johos, niin kyllä mä olin siinä vaiheessa aika varma, että tästä ei enää nousta, mutta niin vaan noustiin. Niin miten se meni silloin? No TPV meni siinä ekalla puolella 2-0 johtoon ja sitten jotain käsittämätöntä tapahtui ja toi Maxim Gusev pääsi niin kuin silleen puolittain läpi ja maalivahti oli tosi tyhmästä vastas ja kavensi 2-1 ja sitten tuli myytti, legenda Johannes Kytilä laukoon 30 yläpörsää ja sitten vielä lisäajalla kuka vittu Saarelman niin sivuvaparista etukulmaa, niin se oli jotain niin perversiä se peli. Siis oliko ennen fucking Joel fucking Kivirantaa, oli siis kuka vittu Saarelma? Joo. Ai että, tää on niin hieno. Ai.
Hei Taavi Tapola, kiitos sulle erittäin paljon, että sulla oli aikaa tulla puhumaan Manusta ja Mypasta ja urheilun kannattamisesta. Tästä pitää puhua jatkossa myös useammin ja enemmän, koska tämän ohjelman yksi isompi tarkoituksia on nostaa suomalaista urheilukulttuuria ja ennen kaikkea puhetta suomalaisurheilusta, ei pelkästään siitä pelistä tai niistä saatanan pelikirjoista, pelitaktiikoista, vaan ennen kaikkea tosta, mistä sä mainitsit hienosti. Että se on auttanut, siis urheilufanittaminen on auttanut sua, etenkin niillä elämän rankimmilla hetkillä. Kyllä näin on. Ai että. Tää on hieno kuulla. Taavi Tapola, kiitos erittäin paljon. Ja me toivotaan Mypalle kaikkea hyvää. Kuten myös tietenkin Manulle, mutta ennen kaikkea mä toivon Mypalle, koska Manulle mä en välttämättä toivo ihan niin hyvää, koska mä jotenkin rakastan ystäväni Aki Linnanahteen, joka on myös iso Manu-fani, niin hän ei ole vastannut mun viestiin siis tänään mitään. Minä laitoin ei nyt hän on vastannut tähän. Mahtavaa. Nyt Aki on vastannut mulle viesti, kun mulla oli pakko olla tällä viesti, kun mä luin hänen Twitter-viestin, että hän lopetti pelin katsomisen puoliajalla, että ei vaan pysty. Me voidaan Akin kanssa joku kerta katsoa yhdessä Manun peliä ja lohduttaa toisiamme. Niin voi, että istua sylikkään ja katsoa. Joo. Katsellaan niitä highlights. Ei se Alex Fergusonin ajat. Kyllä. Vuodelta 1999, silloin kun Solskjaer vielä onnistui. Toki onnistuhan Solskjaer aika nopeasti peräsimmässä, mutta kyllä nyt alkaa olla... Mä en tiedä, mitä sä oot mieltä muuten. Onko toi nyt Solskjaerin vika vai onko siellä enemmänkin vikaa vähän jossain muualla kuin Solskjaerissa tällä hetkellä? Miten sä näet ton Manun tilanteen? No mä näen Manun tilanteen vähän samanlaisen kuin Mypankin, että siellä on potkittu väärä valmentaja pihalle ja väärä valmentaja valmentaa tällä hetkellä jotain muuta joukkuetta. Okei. No se oli aika selkeä näkemys. Mypan tilanteessa Jukka Karjalainen nosti 3-1 Mypa ja piti Mypan 1, annettiin potkut ja kyllä mun mielestä Hose olisi ollut paljon niin kuin Manun näköisempi valmentaja viemään sit projektia eteenpäin kuin Solskjaer. Niin. Kyllä mä ajan tuosta paljon pakko olla samaa mieltä tuosta, että kyllähän Jose, jos joku olisi Manun näköinen valmentaja siinä niin kuin Manun uudessa tulemisessa, niin se olisi Jose Mourinho. Ja siinä on ainakin tarpeeksi bolsia. Jotenkin mun mielestä Jose Mourinho menee vähän hukkaan Tottenhamissa. Niin, no ainakin nyt tänään se sai hyvin sen lento, mutta siellä oli kuitenkin vastas vaan sitten taas se Manu. Pahan se Manu. Ei siinä auta. Ei siinä auta. Taavi, kiitos todella paljon. Mä otan Puhtimäkeen seuraavaksi sisään ja sitten tulee Selänettä loppuun Puhtimäen jälkeen. Ja minä kiitän. Tuolta Serkkusi lähettää chatissa kanssa terveisiä. Tomi Tapola lähettää hyvät setit serkkupoika. Ketin. Yes, kiitti. Kiitti tosi paljon. Moikka Taavi. Moi.